kuten Suomessakin on pistetty Uusimaa vähän tietynlaiseen karanteeniin, myös monet muut maat on tehnyt karanteeneja joillekin ihmisille, että kun epidemia lähtee leviämään. Joissain tapauksissa karanteeni alkaa olla vähän niin kuin vankila. Tässä tapauksessa tuli pikku uutinen, mitä alkoi vähän tulla tuota Lähi-idästä. Niin Katarissa on näitä siirtotyöläisiä. Siirtotyöläisiä. Suurin piirtein orjamaisissa oloissa olevia työläisiä, jos halutaan. No, orjia suurin piirtein. Pidetään niinku hemmetin ala-arvoisissa kodeissa ja pistetään työskentelemään aika karuissa työympäristöissä. Niin kuin se 40-50 asteen helteessä, jossa siellä Katarissa tarvii yhdessä vaiheessa tehdä töitä. Kun ne haluaa sen jalkapallo MM-kisat katoa ja sinne joutuu pelaamaan sen talvella, kun on liian kuumaa, niin pelkät urheilijat voi niin kuin kärsiä tästä fyysisesti. Työläisiä ei paljon liikuta. Mutta nyt tämä COVID-pandemia on pistänyt vähän ongelmia niin kuin tässä tapauksessa. Mitä me nyt tehdään, kun työläiset sai tämän pahuksen tartunne? No, pistetään ne karanteeniin. Toisin sanoen, ne sulki ne kaikki työleirit sinänsä, tai ne lukitsi ne suurin piirtein sellaiselle, yksi käytti nimitystä kulakeihin. No, jokainen tietää mitä ne on, jos haluaa vähän historiaa lukenut enemmän. Eli Katarin viranomaiset on pistänyt niin kuin vähän näitä työläisiä, jotka on, ainakin osa on saanut tartunnan, mitä arvioidaan. Katarissa on nyt on kai vähän päälle 600 tartuntaa, yksi kuollut virallisesti siis. Joo, tässä voi oikein olla sitten vähän mielenkiintoisempi juttu, että mitä siitä oikein seuraa. Jos se on pistänyt nämä työläisensä karanteeni. Ja tässä on sellainen pikku juttu, mitä pitäisi muistaa. Katarissa, onko se nyt vain 3 miljoonaa Wikipedian mukaan niin kuin asukkaita. Mutta väestössä 11,6% oli Katarin kansalaisia. Siis vuoden 2015 tilastojen mukaan. Loput 88%, melkein 9% ulkomaalaisia. Intialaisia on melkein 700 000, siis 3 miljoonaisista Norjan yhteensä. Eli ja samoin on myös Bangladesista, Nepalista ja Egyptistä. Ja ne on vaan tilapäisillä viisumilla, jotka ja otetaan pois siinä, että ja siirtolaistyöläisistä suurin osa on miehiä. Tietysti kai niitä kotiapulaisia, jotka on naisia, pakotetaan ja sitten antaa vähän muitakin palveluksia. Joo. Ja tää on hemmetinmoinen ongelma tässä vaiheessa. Miettikääs hetki aikaa. Sulla alkaa tautiepidemia näissä orjaselleissä suurin piirtein, ja sitten se yrittää lukita. Mitä tapahtuu, jos se homma lähtee vähän käsistä? Tässä tapauksessa ihmiset rupeaa kuolemaan siellä, työläiset katsoo, hei, hän on kuollut ja muita rupeaa ärtymään sinänsä. Ja satoja tuhansia miehiä, ja se tautiepidemia siellä. Onko tässä vähän riski, että se voisi räjähtää? Ja mainittakoon, purkusuunta ei välttämättä ole, koska iso osa maista, nämähän on niitä köyhiä maita ja muita, sanoo, että näillä on tartunta, ei me voida ottaa niitä maahan takaisin ainakaan. Tai jos ne lähettää ne, niin ne varmaan menee karanteeniin. Pystyykö jotkut maat, niin kuin oikeasti sanoin tässä vaiheessa, kun Intia, Bangladesh, Nepal, Egypti, ei ne nyt niin kuin maina ole sellaisia, että ne pystyisi ottamaan suuren määrän tuhansittain tai kymmenissä, sadoissa tuhansissa näitä siirtotyöläisiä takas. Ja jos osallakin on tartunta, niin se pitäisi tarkistaa ne kaikki. Ja pistää kaikki karanteeni. Mistä sille löytyy niinku resurssit tehdä tällä? Ei ihmekään, että nämä maat torjuu sinänsä ja osa näistä maista ei nyt niitä demokratiaa mallimaita ole. Intia ehkä sinänsä, sillä kyllä mallimaa on tietyllä tavalla. Ja sehän pisti karanteeniin. Luulitko, että haluaa lisää ongelmia tässä vaiheessa? Eli Katar. Nyt se joutuu miettimään. Mulla on sadoittain tuhansia miehiä, jotka on ehkä saanut tartunnan. Jotka on
mahdollisuudesta saa tartunnan. Tietenkin iso osa varmaan on, ei tule kovin merkittäviä oireita, ainakin toivon niin. Mutta jos se 2% rupeaa saamaan siinä, joo, miljoonassa ihmisessä se 2% alkaa olla siinä 10,000, jos se vähän enemmän onkin. Ja pahinta on, että se on tällaisissa hyvin tiiviissä oloissa, missä ne, no kulakeissa suurin piirtein, missä ne on, jokainen voi löytää kuvia, hei, jos haluaa katsoa. Aika karua katsottavaa. Miten se Qatar pystyy pitämään tämän kurissa? Tietenkin siellä on, niin kuin turvakoneista ja muuta, kyllä siellä varmasti on mietitty tätä, että millä tavalla pidetään ne omalla alueella. Mutta pystyykö se ruokkimaan ne kaikki ja pitämään jo tietyn jööd siellä niin sanotusti, siis väkivalla uhaa, ettei ne lähde pois sieltä. Ja sitten, jos kaikki työt ja muut vastaavat seisahtuu, nyt kun maailmalla on lama ja luultavasti ei tätä jalkapalloa varmaan heti pilata, niin tässä onkin aikamoinen cocktail tulossa. Eli mitä siellä tulee tapahtumaan? Voi olla aika karuja asioita. Onko joku lukenut fantasiakirjallisuutta tai no, historiallista kirjallisuutta? Valtava määrä orjia. Karmeet olot. Kapina. Joo. Alkaa käydä vähän mielenkiintoiseksi. Tässä kaikki. Jatko.